Hyvää päivää. Tänään lähdetään vähän huvikseen ajelemaan tuo lähimetikköön. Kaikki reissut alkaa aina tällä perinteisellä APC-asemalle ajolla, jossa aina on tankki tyhjä kun lähtee johonkin. Taas valaa valo. En tiedä mikä on kun menee bensaa niin paljon. No, mutta joka tapauksessa niin vettä meinaa vähän tihuttaa. Toivottavasti ei ole enempää satamaa. Huomiseksi meidän piti lähteä Aukkiputaalle taas Soramontuille, mutta sielläkin satoi. Luvattiin huomenna 15 milliä vettä. Eli aika rankkaa vesisadetta, niin se peruuttiin sen takia. Niin ajateltiin nyt lähteä tänään ihan vaan tohon lähimettiin katsomaan muutama umpiperä, mitä ollaan kauemman aikaa jo ihmetelty, että mihin ne mahtaa johtaa, niin nyt on hyvä aika lähteä sinne. Tuokin olisi pitänyt korjata, mutta enpä muistanut. Susikarro tuli kaaduttua ja meni poikki tuo. Mutta ei mitään, tankataan ja lähdetään katsomaan mitä me tästä löytyy. No niin, sitä päästiin metsään jälleen kerran. Tuttuja reittejä tässä alussa. Vähän vääränlaiset kamat tuli valittua kyllä nyt mukaan, saa nähdä. Jos ei nyt alkaisi enempää satamaan, niin kyllä tää kamera varmaan kestää langallisella mikillä tämmösen pienen sateen, mutta tosiaan niin vaatteethan ei kestä. Kaveri oli paljon fiksumpi eessä ja oli takki päällä. Ite mietisin, että otanko takin päälle vai lähinkö crossipaidalla. Mä lähdin crossipaidalla, kun ei pitänyt sataa kovin kovasti. Eikä täällä nyt kovasti sadakka tällä hetkellä vielä, mutta jos alkaa sataa kovemmin, niin kyllä sitten takki olisi ollut kiva. Mutta ei se auto nyt kun täällä ottaa lämpöt päälle ja nauttia ajelusta. Menee oikein mukavasti silleenkin. Ei se märkä paita haittaa mut kun siinä vaiheessa kun ajaa lujempaa vauhtia tuossa isommalla tiellä. Ja semmoista meillä ei toivottavasti tähän tuukka kovasta sitten ihan lopuksi, kun ajellaan kotiin päin taas. Mutta ei mitään, lähdetään kattelee mitä täältä löytyy. Nyt on tosiaan yritin piirtää vähän semmosia pätkiä, mitä ei oo ajettu aikaisemmin kenties. Ja sitten myöskin sellaisia pätkiä, mitä ei kartallakaan näy, mutta mä pongasin muutama tuossa viime kerran kävin ajelemassa itekseni, niin silloin en lähtenyt niitä kaikkia katsomaan, mutta ajattelin, että jos nyt kävis sitten katsomassa koko kaverin mukana, että mihin ne menee. Mut joo, otetaan lisää tuota, kun tulee vähän jotain jännittävämpää paikkaa. Vaikka tässäkin on aika tosiaan jännittävä paikka, että tossa on piikkilankaa vedetty tuohon puitten väliin, että ei kannata kauheasti lähteä sinne ajelemaan. Aika maukas kohta. Tässä justiinsa niin manasin mun eturengasta. Mä ajattelin se huomenna vaihtaa uuteen. Tää on niinku todella liukas nyt jo. Mä en käsitä, että tossa ajelin ihan tuntuu, että ei yhtään pysy pehmeillä pystyssä ja etunen meinaa lähteä liipumaan mihin sattuu, niin ihan mukava huomenna vaihtaa uusi rengas ja sitten koittaa, että miltä se sitten tuntuu tää ajaminen. Mulla on tosiaan toi tabletti lähti takaisin Portugaliin huoltoon. Siitä tuli taas näyttöön ne keltaiset rannut sinne reunoille. Niin. Sen DHL kävi tuossa hakemassa, nopea palvelu oli, että laitoin viestiä, että taas on ongelma päällänsä, niin sieltä tuli, että no niin, että nouto on tilattu huomiseksi, että pakkaa kamat, niin näytti olevan, että se maanantaina olisi sitten Portugalissa. Ja sitten kun se on siellä, niin en tiedä mitä tekevät, mutta uusi pitäisi sitten lähteä tulemaan. Toivottavasti tulee mahdollisimman nopeasti. Melko tylsää hommaa, kun on tottunut tuommoiseen tablettiin, niin yritän tosta kännykästä jotain lukea sitten. Mutta onneksi oli toisessa pyörässä tabletti, millä voi navigoida, niin piirtelin vähän tosiaan reittiä ja nyt se on tuo etupyörässä sitten toi
reitti, niin siitä on mukava seurailla sitten ja itsekin pääsee vaan nauttimaan siitä. Ei tarvitse miettiä, että mihin mennä. Ajaa sinne, mihin toinen ajattaa. Täällähän se ei nyt enää tuo vesisadekaan tunnu siltä, että häiritsisi. Se on mukava homma. Joo, käydään kattomiin asti pääsee. Tulee sit on jo niinku takaisin toi toinen. Käydäänpä katsomassa tosiaan, että mihin asti tätä päästä. On tässä, onko omat jäljet vai jonkun toisen jäljet? Joo, tää menee oikein maukkaaksi. Ihan ajettavissa vielä. No, hienosti menee. Oi. Ei aja tuohon takarenkaan alle, sehän tarkoittaa sitä, että mutavyöry on, tai mutakylpy on tiedossa, tai ainakin roiske. Kylläpä tuntuukin hyvältä. Jotenkin kaipasin toi oikeanpuolinenkin kahvasuoja niin jollain tavalla kiinni. Tuntuu kun se heiluu tossa aina, niin tuntuu vähän ärsyttävältä kädessä. Aika mukavasti menee kyllä. Mihinköhän asti tää jatkuu? Kuinkahan paljon pitkästi tätä vielä on? Nyt tämä menikin hankalammaksi. Tää ei oo koko matkaa vissiin aurinko. Joo, me todettiin, että ei tuolta pääse ympäri. Nyt takaisinpäin. Tämä oja tässä jo itessä aika rankka homma. Sehän meni hyvin. No niin. Pikku juomatauko pidetty ja matka jatkuu. Täällä on harjoitukset käynnissä. Just puhuttiin, että tässä on hyvää maastoa harjoitella. Kivien ylihyppimistä. Tossakin olisi tommonen. Pääseekö tosta? No pääsi, mutta ei sinne hypännyt paljon. Oho, näin kiveäkin tossa. Ja tosiaan mulla on tässä tää sivuttaispito niin huonolla hapeella nyt tässä renkaassa. Oho. Täällä alettiin pysähtelee keskelle tietä. Se muuten pitäisikin aina muistaa, kun pysähtyy porukka-ajoissa, niin että laita tai pitäisi pysähtyä sille oikeesti tonne ihan reunaan, niin takana oleva ei aja sun päältä, kun jos pysähtyy tuossa keskellä niin ajouraa, niin sitä helposti sitten, jos toinen ei ole ihan fokus päällä, niin ei ehdi pysähtymään sitten. Aika jeeppis, tämmönen, tää pikkunättiä. Oi että. Kuinkahan ei tuo ole pehmeä, mutta tässä voi olla hyvä vesipiste. Nyt on kuivaa ollut, niin ei ollut vettä, mutta voisi siinä joskus ollakin. Ajaa, tää olikin hyvä pätkä. Tätä en oo kanssa ajanut itse,
Mutta sen verran on tietoa, että tässä yksi kaveri oli hyvin pahassa jumissa viime kesänä. Ja mä ajattelin nyt käydä vaan katsomassa, että mitä tää nyt näyttää. Sovittiin vähän, että jos on hirveä paha, niin ei lähdetä tetsaamaan nyt, vaan yritetään ajaa tätä lenkkiä sitten vielä eteenpäin. Täällä on vielä paljon hienoja paikkoja tulossa, mutta katsotaan nyt miten tän kanssa käy. Joo, jos taas pitänyt ottaa pari akkua mukaan, mulla ehkä on yksi akku mukana, niin tässä ei voi ihan hirveä pitkästi aina yhtä kohtaa kuvailla, jos haluaa, että akku riittää reissu. On ihan ajettavissa ja mukavaa pätkä. Hyvä mennä näiden puitten alta nyt, kun ei sitä takkia päällä, niin kaikki vesi tippuu päälle, mutta se haittaa. Vaihtelevaa, välillä on pirumasta kivikkoa ja nyt päästiin pehmeälle alueelle. Oho! Jaha. Vittu, mä en tästä kyllä pääse. Joo. Juho veti hienosti yli, mutta miltä se näyttää? Vittu, mä pesin nää vaatteet justiinsa. Menee kai se. Ei mennyt. Vittu, mä pesin kanssa nää kamat eilen. Mä ajattelin, että nää hyvät, kun on pesty, niin kiva lähteä ajelemaan. No, ne voi tänään pestä uudestaan. Sehän meni näppärästi. Sit ei vaan itekin päästä tonne jotenkin. Ei parannekaan ihan hirmuhissuksiin mennä kyllä tää. Keulan nostaa ja kääntää tänne suuntaan ja sit yrittää lähteä. Taluttamalla tuosta. Niin, tosta se vois mennä. On niin kiu. Tossa oli ihan kovaa. Tosta keskeltä. Sitten tosta mun pyörän oikeeta puolelta niin on kova. Että mun pyörä on aika upoksissa. Kun ei kääntynyt tuo. Tässä olisi ollut se vähän kovempi kohta. Kuuma tulee.
Muutaman nykäisyn kun tekee, tuntuu tuo takki tyhjä. Niin mä menisin just, että saisiko sitä käytettyä sen verran, että vähän pyöräyttäisi, niin se takarengas vapautuisi tosta ehkä vähän. Näyttää, että nousee itekseen pois. Ei noussut. Kyllä me sit liinan kanssa, mä voin mennä vähän kauemmaksi vetämään tuota keulaa. Nostetaan pystyyn ja mä pistän liinalla ja mä menen seisoo tonne ja vedän. Jos sulla on siellä liina mukana. On. Kevyyttä. Joo, mä vaan pidetään tiput maa. On. Joo, siitä. Heijakka. Ei oo pitkästi enää. Mittat on kyllä kiinni. Onko se keula, kun mä työnnän tästä näin, niin se niinku uppoo painaa. Tiedä oikein miten sitä sais nostettua. Meidän pitäis varmaan nostaa ensin toi keula tohon. Jos tää vetää keula kyljelleen tähän. Ja sit nostetaan tuota rengasta. Saaks mä, jos mä nostan tästä, niin... Oho! Yhteen. Nyt. Oh, jalka jäi mulla on tuo kahvasuoja paskana, niin. Mut se varmaan nyt voisi vaikka nostaa pystyyn, niin lähtee. Laji helppos viettää. Oikein ilo ja onnenpäivä. Nyt pitää mennä vauhdilla. Yhtä. Oho, vittu oli syvä kohta.
Nyt päästiin pois. Heijakka. Olipa melkoinen homma. En ois uskonut, että tollanen on. Mä ajattelin, että siinä olisi vähän tietä tullut, mutta ei. Hoho. No. Mutta ihan täysin ajettavissa ja helppoa soratietä, niinku meidän piirissä sanotaan. On mukavaa. Ei tosiaan, nyt on sen verran energiavarat tyhjät, että ihan hirveä tekstistä ei enää kannata ottaa. Tää on semmoista just sopiva tekstistä, että tässä ei käy pahasti, mutta on kuitenkin pikkusen haastetta. Mutta meni aika kivasti kuitenkin. Mutta tämä tästä ajellaan ja sitten ajellaankin kotia päin kohta. Ja saunaan sitten tämän jälkeen. Kyllä tässä nyt on oikeasti sen verran punnerrettu, että sauna tekee ihan hyvää. Aina on kyllä, jos sattuu junaa tulemaan tässä samaan aikaan, niin kyllä niiden kanssa on ihan mukavaa aina vähän yrittää kisata, mutta kyllä tässäkin kohdassa taitaa tuossa junalla olla vauhtia se 120 ainakin, niin se on sehän haastava. Ai, nyt päästään tänne herkkumaille niin sanotusti. Kyllä ihan hyvä vaihtaa toi eturengas, kyllä siinä alkaa olla nappula niin pienenä itellä, että tekee ihan poikaa vaihtaa se. Onpa kyllä jotenkin mahtava keli, kun on tämmönen utunen ja sateinen. On kyllä hieno maasto. Ja kelikin, toisesta kamerasta näkyy jotain. Pyyhitäänpä vähän tuota linssiä tossa. Tulee vähän semmoinen tasaisempi kohta, että uskaltaa irrottaa toisen käden. En tiedä, alkoi hirveä pomputus. Sanoin, että tulee tasaisempi kohta. Ehkä en usko, että se alkaa irrottaa nyt suota. On pehmeetä on. Kaasua, lisää kaasua. Pakko vaan yrittää, että se menisi johonkin suuntaan. Ilmat se uppoo. Just tämmöstä pehmeätä hiekkaa nyt taas. Voinko mä tällaisen laittaa tähän? Reitti. No ei sitä oliks ollut pitkästi. No, mutta joo, tosiaan tämä alkaa tämä reitti loppumaan meiltä. Ja päätettiin tossa, että ajetaan isompaa tietä kotiin, niin mä oon päättänyt tämän videon tähän. Tää piti olla tosi lyhyt, mukava ajelureissu, mutta tästä tulikin tämmönen 5 tunnin, ei tässä nyt 5 tuntia on mennyt, 4 tunnin show, mistä tietenkin suuri osa meni noilla soilla vääntäessä. Mutta hei, kiva kun katselit tämän video. Laittakaa kanava tilaukseen, jos ette oo jo tilannut. Ja ei muuta kuin seuraavaan videoon. Joo, morjesta. On seikkailu valmis alkamaan. Seikkailu on nyt ja tässä. Joten nauti siitä, sillä huomisesta ei tiedä. Kun